Nytkö me kuvataan? Nyt me kuvataan. Joo. Nyt pari päivää takana päästy. Nyt on niinku tiistai menossa. Maanantai ja tiistain eventit ja sessiot on katsottuna. Partnerit keynote on katsottuna. Joo, tässä on päässyt nyt shutlella vetämään ees taas MGM ja muiden kasinoiden välillä, kun nämä sessiot hajaantuu täällä aika mun mielestä tää on niinku parempi tällä hetkellä tää tapahtuma verrattuna viime vuoteen, että selkeästi on niinku useammassa paikassa tapahtumia, ei ole niin paljon ruuhkia. Ja tää on niinku ehkä muista toimivampi kokonaisuus kuin viime vuonna. Niin, jonot ei mun mielestä ollut lähelläkään niin pahoja kuin viime vuonna. Ei, ja toi auttaa musta noin repeat-sessiot, kun niitä on paljon, niin ei ole välttämättä pakko niinku päästä samasta paikasta kaikkeen. Joo, siis kun kontrasti toissa vuoteen on ihan huima, että tää on kasvanut tää tapahtuma aivan järjettömästi. Meillä varmaan kuullaan aika mielenkiintoisia julkistuksia. Veikkaisin ainakin 2-3 uutta serviceä, mitä tulee, vaikka nyt on saatu jo ehkä hämmentäviä Robomakeria ja AWS Ground Stationia, mutta huomenna varmaan saadaan... Ja se Ground Station oli kyllä ihan... Mitä ihmettä? Se oli vähän semmonen, että en nähnyt tulevan tätä, mutta... Siis... Tai jos me viime videossa mietittiin, että mitä tulee, niin ei oltu lähelläkään. ei tullut ensimmäisenä mieleen. Siis mitä siinä oli ideana? Siis sulla on niinku, että he hoitaa tämän satelliittiliikenteen sieltä maahan ja sit sä voit liittyä siihen pay-as-you-go-mallilla, että sä haet sieltä. Oliko se niinku, sulla piti olla oma satelliitti vai? Eikö mä ymmärsin, että nykyään on sellaisia niin pieniä satelliitteja tosi paljon. Että lähettää sitä dataa. Niin, ja sit se on niinku silleen, että se on tavallaan vähän niinku open data. Joo. Että sä maksat siitä, että sä saat sen tavallaan niin käsiteltäväksi. Joo. Ja sit voit tehdä sille jotain. Ja siinä oli se idea, että nyt tällä hetkellä ne toimijat on, että sun pitää maksaa aika isoja summia, että sä pääset käsiksi siihen dataan, niin just. Jota sieltä haetaan. Ja sun pitää maksaa niinku kiinteitä maksuja siitä, että sä saat sitä. Ja nyt sä voit niinku vaan mutta tää on, hakea sieltä pay-as-you-go-mallin. Tää on se selkeä malli, että pitää löytää uraurtavia ratkaisuja. Joo. Tää on selkeästi, Robomaker on semmonen, voi olla kova juttu parin vuoden päästä. Aamu alkoi omalta osalta tuolla partner keynote-sessiossa, jossa ei mitään niinku kummallista tullut sellaista uutta. Lähinnä painotettiin sitä, että kumppanit on kivoja. Ja itse asiassa niinku mulle uusi fakta oli se, että tämä MSP-kompetenssi, mikä me hankittiin tuossa alkuvuodesta, niin ei niitä ole maailmassa kuin 115. Eli Pohjoismaissa, jos senkään Pohjoismaissa on 3 kappaletta. Joo, eli siinä mielessä ollaan niinku aika harvinaisessa jengissä. Ja muutama muu kompetenssi sieltä niinku partnerimielessä julkistettiin, oli container-kompetenssi, joka varmaan tulee meille. Nyt on, niinku, on aika kuuma aihe edelleen. Kyllä. Joo, mitäs muuta? Mitäs Juholla oli? Mä olin ennen 8 Arjassa ja siinä oli alkuun vähän GDPR Talkia ja sitten kävin tossa kuuntelemassa, kun nyt saan päähäni, mikä se kyseinen asia oli. Se oli varmaan joku tosi tärkeä. jäi noin selkeästi päähän. Joo. Äsken kävin kuuntelemassa DynamoDB-optimoinnista ja DynamoDB-suunnittelusta. Oli tosi mielenkiintoista setti ja todella hyvä esiintyjä. Se oli joku AWS NoSQL Technical Evangelist tyyppi, en nyt valitettavasti muista nimeä. Tosi hyviä pointteja nimenomaan siitä, että miksi NoSQL tuntuu ihmisistä niin vaikealta, on se, että he yrittää tehdä sitä kuin relaatiotietokantoja. Mutta sitten siinä toinen juttu on se, että ei ne relaatiot sieltä häviä mihinkään, koska data on relationaalista. Eli data, jossa ei ole relaatioita, niin se on vähän niin kuin sellaista noisea. Yksi sellainen aika kova juttu, näin niin kuin itselle ainakin, DynamoDB:seen tuli transaktiotuki. DynamoDB on aikaisemmin ollut sellainen, että se on niin kuin transaktion käsitettä eli olemassa. Eli se on joko niin kuin kirjoitus onnistuu ja sitten jos sä kirjoitat lisää sinne, niin sulla ei ole mitään niin kuin ACID-tyyppistä juttua. Mutta nyt siihen on tullut sano siitä, että se on niin kuin Transaction API. Ja en ole kerennyt katsoa, miten se toimii, mutta periaatteessa pystyt tekemään sillä, että jos sulla on vaikka 10 entryä, niin sä voit kirjoittaa ne yhdessä transaktiossa, ja jos jossain on jotain vikaa, niin sä pystyt rollbackkaamaan sen takaisin. Mulla on aika vahvasti tällainen, niin kuitenkin itsellä pitkä verkkotausta, niin vahvasti kiinnostunut verkoista edelleen ja kävin kuuntelemaan sitä
Direct Connectin Deep Diveista 400 sessio. Oli kohtuu Deep Divea, olisi ehkä voinut mennä syvemmällekin, mutta sessio, mikä alkaa sillä, että otetaan Juniperin Polysynippetti ensimmäisenä käyttöön, niin on hyvä. Ja nythän meillä tuli uusi julkistus, tää AWS:n Transit Gateway, mikä tulee varmasti niinku muuttaa aika monen asiakkaan ympäristön. Et sieltähän nyt sitten tämän jälkeen pystyy yhdistämään suoraan VPC:tä toisiinsa ja tekee käytännössä edge-to-edge routingia, mitä aikaisemmin ei voinut tehdä. Että on tarvinnut käyttää jotain esimerkiksi Ciscon tai Palo Alton laitteita siinä välissä. Niin, siihen on rakennettu erikseen se reitityskerros päälle ja nyt se tulee ikään kuin laatikosta. Nyt se tulee niin kuin periaatteessa AWS-servistä. No. Sä voit liittää eri VPC:tä samaan niin kuin Transit Gatewayhin ja reitittää liikennettä niiden päällä. Taikka Transit Gatewayhin voi liittää myös Direct Connectin kiinni. Mä kävin tuossa kuuntelemassa myös sellaista 5 New Security Automations, jossa esiteltiin, siellä oli Mozillan kaveri, Mozillan security-tiimistä esittelemässä. Ne kävi 5 itse asiassa niin kuin open source-kirjastoa tai komponenttia läpi, mitä voit käyttää. Siellä oli esimerkiksi yksi aika mielenkiintoinen, mitä ne painotti, että jos sulla on lamppuja eri tileillä, niin sä haluat tehdä sellaisen systeemin, että sä katot lampujen check-summit, että ne vastaa joka tilillä oletettua ja että joka tililtä löytyy oikeasti ne samat lamput. Tämä on esimerkiksi sellainen asia, mikä ei tullut ikinä mieleenkään. Tosiaan, jos joku pääsee siihen tamperoimaan, niin se olisi ihan kiva saada kiinni. Mä kävin taas kuuntelemassa mun partnerpainotteisella päivällä niin kuuntelemassa sit miten esimerkiksi Guardbootilla tehdään security-automaatiota, jossa sä voit niin kuin automaattisesti sulkee accesseja IP-perusteisesti ja näin edespäin ja sitten vapauttaa ne taas 12 tunnin päästä ja tällaista näin, että oli tosi mielenkiintoista. Onhan näitä niinku tehtykin jonkun verran, mutta ei ehkä niinku tossa mittakaavassa, mitä tossa esitettiin enemmän. Mutta siis toi on varmasti muista niinku olettaen, että nouseva trendi toi, että mitä tässä security-puolella tapahtuu. Ja nythän on julkaistu se Rainforce, joo, mikä on periaatteessa niinku security-tapahtuma, mikä tulee olemaan ensi vuonna. Se Bostonissa taisi olla. Et sehän oli muutaman päivän tapahtuman kanssa, ei ihan niin iso kuin tämä, mutta varmasti tulee olemaan niinku jatkossa tärkeä tapahtuma, koska pilven tietoturva edelleen nostaa niinku. Security on sellainen juttu, mikä näkyy täällä. Näkyy viime vuonnakin todella paljon, mutta näkyy mun mielestä vähän enemmän. Niin kertoo, että se on yksi aihealue, mihin pakosti on keskityttävä ja sitten taas niinku se selkeästi kaipaakin ehkä omaa tapahtumaansa. Se on kumminkin, että täällä ei päästä oikein missään asiassa niinku ehkä liian tarpeeksi syvälle. Et siinä, että jos on niinku selkeästi security-focus tapahtuma, niin siellä ehkä voidaan mennä vähän diipimmin asioihin. Ja täällä on kuitenkin aina vähän se, että pakko ottaa niinku 400 sessioskin hiukan kuitenkin sitä niinku kaikki mukaan. Joo, kumppanitapahtumista täytyy sanoa sen verran niin palautetta, että samat jutut on kuullut tässä nyt viimeisen 2 vuoden aikana aika monta kertaa ja tavallaan odotti, että olisi ollut vähän syventävämpää tietoa siltä osin, mutta oli siellä ihan hyviä juttuja, kumppanimallit muuttuu ja näin ehkä niin tuonne Skandinaaviaan sopivimmiksi. Tähän tulee muita uusia julkistuksia, tuli toi SFTP tähän S3 endpointtina periaatteessa. Alkaa olla se, että onkohan enää mitään tapaa, millä S3 ei voi liittyä. Että meillä on kuitenkin niin kuin S3 oma API, mikä on RESTiä. Meillä on SFTP, sitten meillä on SIFSiä, NFSää, Storage Gatewayn kautta. Et S3 pääsee kyllä vähän kaikilla mennyt. Just data-arkkitehti Haaviston kanssa puhuttiin eilen, että toi SFTP, niin tavallaan se on aika jännä, että se on tullut vasta nyt, koska se olisi kuvitellut, että se on aika normaali on-prem-saleissa, että FTPn yli pistetään tiedostoja toisiin paikkoihin ja sitten jos ne on haluttukin S3, niin täytyy tehdä jotain muuta. Täytyy asentaa AWS-kli ja sitten kopsata ne tilut sinne, mutta nythän sä pystyt vaan periaatteessa kääntämään sen FTPn sinne. Kyllä. Partneritoiminnasta tuli mieleen, niin eilenhän oltiin pitämässä standia tuolla Nordic Reception. Joo, siellä oli 300 henkeä paikan päällä ja oltiin Venetsianissa ja se oli oikein mukava tapahtuma. Oli tosi kiva kyllä. Paljon tuttuja oli uusiakin tuttavuuksia. Paljon uusia tuttavuuksia ja hyvin sellaisia tyyppejä, jotka tuntee vaan Slackin kautta aikaisemmin, niin nyt näki niin
livenä. livenä ja Niin. tää on tällaista. Tällä mennään. Vegasi kuittaa.